Joo, olen uusi. Joo, tervetuloa. Tervetuloa. Haluatko sä puhua? Joo, vähän. Joo. Okei, kiitos, kyllä. Ja Inari, Natali, no niin, puhutaan. Milloin sä valmistuit peruskoulusta? Minä? Inari? Mitä kysymys? Joo. Milloin sä valmistuit peruskoulusta? Tarkoitat Koulu. Ja ei, kun lapsena lapsi, sinä olet lapsi, kävit koulua, en tiedä kuinka monta vuotta, 8 vuotta, 10 vuotta, joo. Lapsi. Sinä olit lapsi ja kävit koulua. Olen aikuinen. Ja, joo, mutta sinä olit lapsi. Ei, nyt sinä et ole lapsi. Joo. Mutta joo, ennen, aikaisemmin, sinä olit lapsi. Joo. Joo, kyllä. Kävitkö koulua? Koulu? Joo. Joo. Kuinka monta vuotta? 8. Menin yliopistoon. Ennen yliopistoa, lapsi. Can you tell me in English because I don't understand. Okay. I try in English. I think you studied, how to say, to go to school. Yes, you went to school when you were a kid. Yes. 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 How many years? Kuinka monta vuotta kävit koulua? Well, I went to high school then university. Okay, before university, ennen. Middle school, elementary school. Yeah. Okay. Joo, ja kuinka monta vuotta sitten, how many years ago, you finished? Oh, before, I graduated 2005 high school, so. Okay. Vuonna 2005. So what happened? 2005. Sorry, my English. Yes. I graduated and I went to college. Okay. So graduated. Yes. 2005. Yes. Yes. Vuonna 2005. No niin. Koulu loppui. Kyllä. Joo, Maflan, tervetuloa. No niin. Terve. Tervetuloa. Joo, Maflan. Kuinka monta vuotta sitten sinä valmistuit peruskoulusta? Peruskoulusta. Peruskoulusta. Yes. Kun lapsi on 7, yleensä 7-vuotias lapsi menee kouluun ja opiskelee ensin alakoulussa, Suomessa sitten yläkoulussa 9 vuotta. Joo. Entä sinun kotimaassa, Mavlan, kuinka monta vuotta sinä kävit koulua, peruskoulua? 8 vuotta, 90. Minä можете сказать на русском, что сказали? Vaikea. Okei. Vähän vaikea. Mä kirjoitan nyt. Kato. Lapsi Suomessa. 7. Joo, kato. Lapsi on 7 vuotta. 7-vuotias lapsi menee kouluun. Joo, menee kouluun, kyllä. Ensin alakoulu ja sitten yläkoulu. Joo, alakoulu ja yläkoulu. Yhteensä
yhteensä 9 vuotta. Yhdeksän vuotta koulussa. Joo. Entä sinä, Mavlon, sinun kotimaassa? Kuinka monta vuotta minä olit koulussa? 9 vuotta. Joo. Joo, no niin, 9 vuotta. Joo. Minä kävin koulua 11 vuotta. Joo. Minä 19 vuotta. 9 vuotta. Kyllä, kyllä. No niin. Hyvä. Joo. Minä kävin koulua. Minä kävin missä? Koulua. Ei koulussa, koulua. Joo. Kävin koulua 11 vuotta. No niin. Ja valmistuin. Ja valmistuin peruskoulusta vuonna 1998. Joo. Kauan sitten. Monta vuotta sitten. Joo. Nyt minä olen 38 vuotta vanha. Ei lapsi. En ole lapsi. No niin. Hyvä. Kouluaineet. Katsotaan. Mitä sinä opiskelit koulussa? Mitä opiskelit? Mavlon, voisitko lukea tämä kaikki? Luke. Lue. Sorry. Äidinkieli? Ruotsi? Lue kaikki. Minä puhun venäjä. Kato tämä ja kaikki. Lue. Voisitko lukea? Read to read. Read, please. Lue. Historia. Kyllä. Terveystieto. Terveystieto. Joo, terveystieto. Terve. Terveys, terve. Joo. Sinun terveys. Oletko terve? Oletko sairas? Okei. Okay. Terveystieto. Joo. Kemia. Fysiikka. Liikunta. Käsityöt. Biologia. Maantieto. Kotitalous. Mitä tarkoittaa kotitalous? En tiedä. Mitä se tarkoittaa? Aha, okei. Okay. Joo. Kotitalous. Lapsi oppii tekemään ruokaa. Kotitalous. Koulussa lapsi oppii tekemään ruokaa esimerkiksi. Joo. Ja miten siivota kotona, miten siivota ja miten tehdä ruokaa. Ymmärrättekö, Natali, Inari, Mavlo? Kyllä, minä ymmärrän kaiken. Okei, okay, kiitos. Joo. Eli ruokaa sinä syöt, Mavlon. Joo, ja lapsi koulussa oppii tekemään, laittamaan ruokaa. Joo, tämä on kotitalous. Kyllä, musiikki, uskonto, englanti, matematiikka, yhteiskuntaoppi. Me asumme yhteiskunnassa täällä Suomessa. Yhteiskunta, kaikki ihmiset,
yhteiskunta. Oppilaan ohjaus yläkoulussa. Oppilaan ohjaus, eli opettaja kysyy, miten menee sinulla koulussa? Onko kaikki hyvin? Joo. Ja miten minä voin auttaa sinua opiskelussa? Oppilaan ohjaus, kuvaamataito, piirtää. Lapsi oppii piirtämään ja maalamaan, to draw, to paint, kuvaamataita. Ja mitä kouluaineita sinulla oli koulussa? Mitä sinulla oli, Mavlon? Musiikki? Mistä joo. Sinä olet kotoisen? Mistä sinä olet kotoisin? Minun kotona. Ei, sinun kotimaa. Italia, Pakistan. Ei, minun koti Suomessa. Okei, okay. Kyllä. Joo. Missä olet syntynyt? Minä syntynyt joulukuussa. Joo, missä maassa? Missä? Irakissa, Italiassa, Englannissa. Missä sinä olet syntynyt? Syntynyt minä Kirgisiassa. Okei, okay. Kirgisiassa. Joo, ja sinä kävit koulua, peruskoulua. Joo. Oliko joo. Sinulla koulussa musiikki? Musiikki. Joo. Oli musiikki. Joo. Mitä vielä? Oliko historia? Oliko historia koulussa? Joo. Joo. Mitä vielä? Historia, musiikki. Matematiikka. Oliko matematiikka? Joo. Oli, joo, kyllä. Joo. Kyllä, okei. Okay. Entä Inari, kiitos Mavlon. Inari, mitä kouluaineita sinulla oli koulussa? Englanti. Kotitalous, matematiikka, biologia, ei uskontoa, ei musiikkia, terveystieto, joo, historia, joo, liikuntaa vähän. Okei. Okay. Entä fysiikka, kemia? Kemia ei, yliopistossa. Yliopistossa vasta. Joo. Äidinkieli? Englanti. Joo. Onko sinun äidinkieli englanti? Joo. No niin, okei, okay. Eli äidinkieli, kyllä. Entä muita kieliä? Opiskelitko saksaa? Englanti. Ranskaa. French. Arabia myös. Koska minun vanhemmat on egyptilaisia. Joo. Paha suomea. Okei, okay. Joo. Suomea. Missä opiskelet suomea? Missä? Suomessa. Suomessa, okei. Okay. Ei peruskoulussa. Ei. No niin, kyllä. Oliko sinulla kuvaamotaito? Tämä kuvaamo. Taito. Peruskoulussa, joo. Oli peruskoulussa. No niin. Oliko ruotsi? Ei, ei. Ei, ei, ei ollut. Kiitos, kyllä. No niin. Hyvä. Joo. Minä opiskelen peruskoulussa saksaa, espanjaa, espanjan kieltä, saksan kieltä, englantia,
mutta en muista enää. Ja äidinkieli kyllä oli meillä jo venäjän kieli. Kiitos, hyvä. Sitten katsotaan nyt. Kato, mitä tarkoittaa äikä? Mitä se tarkoittaa? Äikä. Äikä. Mikä kouluaine? Arvaa. Guess, arvaa. Äikä. Ehkä äidinkieli? On. On, kyllä. Äikä. Joo, niin lapset puhuvat. Lapsi sanoo äikä. Joo, äidin kiele. Kyllä, lyhyesti. Tämä on slankia. Joo, puhekieltä. Kyllä, äikä. Matikka. Matikka. Matematiikka. Matematiikka, kyllä. Matikka, joo, lyhyesti. Entä sitten kuvis? Kuvis. Kuva, taito. Kuvaamo, taito. Kyllä, kyllä. Lapsi oppii piirtämään. Joo, maalamaan, kyllä. Kuvaamo, taito, kuvis. Lyhyt sana, joo, puhekieltä. Kyllä. No entä köksä? Köksä. Mennään katsomaan. Joo, hetkinen. Mennään katsomaan köksä. Mä autan teitä. Joo. Nyt. Katso. Kotitalous. Elena? Kotitalous. Kotitalous, kyllä. Joo. Kotitalous. Köksä. Joo, minun lapsi sanoo, Karina, joo, se sanoo köksä. Köksä, kotitalous, eli köksä. Kyllä. Okei, nyt minä kirjoitan sanat. Arvaa, mikä kouluaine. Joo, kirjoitan lyhyesti. Hissa. Mikä kouluaine? Hissa. Historia. Liikun. Hissa. Historia. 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 Joo, hissa. Lyhyt sana. Hissa. Okei. Fyssa. Arvaa, mikä kouluaine? Fysiikka. Fysiikka. Joo, kyllä. Fyssä. Fysiikka. Okei. Liksa. Liikunta. Liikunta. Kyllä. Liksa. Joo. Mantsa. Oho, mihin mä kirjoitin? Mantsa. Musiikka. Maantieto. Maantieto, joo. Mantsa. Mantsa, kyllä. Bilsa. Biologia. Biologia. Biologia, yes. Bilsa, kyllä. Kässä. Käsityö. Anteeksi. Käsityö. Käsityöt, kyllä. Kässä. Hyvä. Enkko. Englanti. Englanti. Joo. Enkko. Kyllä. Mä opiskelen enkkoa peruskoulussa tai yliopistossa. Joo. Ussa. Uskonto. Uskonto. Hyvä. Musa. Musiikki. Musiikki. Hyvä. Joo, eli köksä, kotitalous. Matikka. Matti. Matematiikka.
Matematiikka, joo. Matikka, kyllä. Kuvis. Kuvaamataito. Kuvaamataito, joo. Oliko mulla? Aha, ole. Kuka tietää? Ymppä. Ymppä. Täällä, joo. Minulla ei ole sitä sanaa. Ei, ei ole. Ei ole sitä sanaa. Ympä. Ympäristöoppi. Yes, hyvä. Ympäristöoppi. Joo, ympä on ympäristö. Ympäristöoppi. Joo, kyllä. Se alakoulussa, peruskoulussa on ympäristöoppi. Joo. Ja sitten lukiossa, yliopistossa on maantiede. Tai maantieto. Yleensä sanotaan maantiede. Joo. Hyvä. Äikkä. Muistatteko? Äidinkieli. Natali? Äidinkieli. Joo. Äikkä. Äidinkieli. Hyvä. Onko vaikea? Natali, Inari, Pablo. Nyt ei ole. No niin. Hyvä. Nyt mä kysyn teiltä. Mikä oli sun lempiaine koulussa, Natali? Musiikki. Joo, musiikki. Musa. Joo, kyllä. Yksi vain vai monta? Ei. Lempiaine. Minä pidin vielä historiasta ja käsityöstä. Hyvä. Joo, käsästä. Joo. Kissasta. Joo. Kyllä, musasta. Joo, tykkäsin. Hyvä. Mikä oli sun inhokki? Inhokki. Liikuntasta. Okei, okay, joo. Sä et pitänyt liikunnasta. Joo. No niin, tai en tykännyt liksasta. Joo, mm-hmm. En tykännyt liksasta tai en pitänyt liikunnasta. Okei, okay. Hetkinen, mä otan nämä kaikki pois ja kirjoitan nyt ja kysyn Inarilta, Mavlonelta ja Helena ei puhu. Joo. Mä kirjoitan tänne nyt. Natalin lempiaineita koulussa olivat siis historia. Kyllä. Voisitko toistaa, Natali? Joo, voin. Minä olen tykkänyt historiasta, musiikkista. Äidin kielestä. Fysiikista. Historiasta, äidin kielestä, fysiikasta. Musiikista. Musiikista. Se on kaikki. Siinä kaikki. Entä inhokki? Liikuntasta. Minä en tykännyt liikuntasta. Joo, liikunnasta. Liikunnasta. Kyllä. Ootapa hetkinen, mihin se meni nyt. Aha. Joo, en tykännyt liikunnasta. Kyllä. En tykännyt liikunnasta. Joo, tai liksasta. Kyllä. Entä Mavlan? Kiitos, Natali. Mavlan. Joo. Sinun lempiaine koulussa. Okei. Okay. Minä pidän piirtää.
Pidin. Pidin. Minä pidin. Ei nyt. Ei nyt. Joo, aikaisemmin. Koulussa. Pidin. Joo. Ja musiikki ja literatura. Musiikista. Joo. Mikä oli ensimmäinen? Ensimmäinen. Joo. Musiikista ja ensimmäinen, mikä ja oli? Fysiikka. Fysiikka. Fysiikka, joo. Joo. Kyllä. Ja Sidra? Liikunta? Joo. Okei. Okay. Ja biologi? Biologiasta? Joo. Ja venäjä kielen. Anteeksi? Ruski jazyka, venäjä kielen. Oliko sun äidinkieli? Minun äidinkielen kirgisiä. Aha, okei, okay, eli venäjän kielestä sä pidit. Joo. Joo, okei, okay. Kyllä. Mitä täällä tapahtuu? Joo, mä kirjoitan vielä. Pidin venäjän kielestä. Nyt mä kirjoitan, mitä muistan. Fysiikasta, liikunnasta. Onko oikein? Onko hyvä liikunta? Oliko hyvä? Oli, joo. Liikunnasta, fysiikasta, biologiasta. Joo. Biologiasta, joo. Eli kaikista. Minä kyllä. Mikä oli sun inhokke? En tykkää literatura. Lukemisesta ehkä. Lukeminen oli. Voi olla kirjallisuus. Kirjallisuus. Kyllä. Kouluaineena. Joo, ei ole Suomessa. Suomessa on äidinkieli. Joo. Kirjallisuus. Okei. Okay. Joo, en tykännyt. Miksi? kiitos kirjallisuudesta. Joo. En tykännyt kirjallisuudesta. Joo, en tykkää lukea ehkä. Okei. Okay. Kyllä. No entäs sun lapsi? Onko sulla lapsia? Mavlon lapsi? Joo. Joo. Mistä sun lapsi tykkää? Minun lapsi tykkään tanssi. Koulussa? Joo. Missä lapsi tanssii? Harrastaa. Ehkä sun lapsi harrastaa tansseja. Joo. Joo. Mut koulussa ei ole tansseja. Okei. Okay. Entä kouluaine? Mistä kouluaineesta on lapsi tykkää? Koulusta. Mistä? Joo. Minun lapsi tykkää, hän piirtää kuvaamo taidosta, piirtää. Piirtää, joo. No. Hän lukee? Joo, lukee. Okei. Okay. Okei, ehkä äidin kielestä sitten. Suomen kielestä. Suomen kielestä. Sulla? Joo, okei. Okay. No, suomen kielestä. Suomen kielestä. Joo. Ja kuvaamotaidosta. Kyllä. Joo. Okei. Okay. Mistä sun lapsi ei tykkää? Minun lapsi ei tykkää
mistä kuuluu aineesta? Onko matikka hyvä? Hän pieni, hän ei lue matematiikkaa. Okei. Okay. Käykö sun lapsi koulua? Lapsi. Onko sinun lapsi koulussa? Joo. On. Joo, on. Joo. Okei. Okay. Ei matematiikka. Eikö? Hän. Voit vastata, minä en tiedä. Minä en tiedä, mistä minun lapsi ei pidä. Mistä minun lapsi. Minä en tiedä, mitä en tykän. Okei. En tiedä, joo. En tiedä. Hetkinen, mä kirjoitan. En tiedä, mistä kouluaineesta mun lapsi ei tykkää. Joo, minä en tiedä, mistä kouluaineesta mun lapsi ei tykkää. Joo, kiitos. Joo. Entä Inari? Kiitos. Inari, mikä oli sun lempiaine koulussa? Oliko englanti, äidinkieli? Historiasta. Historia? Joo. Joo. Englannin kielestä. Joo. Mä tykkäsin. Okei. Okay. Mä tykkäsin. Historiasta. Englannin kielestä. Vielä? Liikunnasta. Liikunnasta, kyllä. Joo. That's it. Oh, siinä kaikki. Yeah. Joo, siinä kaikki. Siinä kyllä. Kaikki. Mikä oli sun inhokke? Matematiikasta. Sorry? Matematiikasta. No niin, joo. Joo. Matematiikka. Matematiikka oli minun inhokke. Joo. Inhokke. Kyllä. En tykännyt matematiikasta. Joo. Kyllä. No niin. Entä onko sulla lapsia? Ei. Vain koira. Koira? Joo. Mut käykö sun koira koulua? Ei. Ei se käy koulua. Kiitos paljon. Joo, entä Natali? Kiitos. Natali, mitä lempiaineita sulla oli koulussa? Minun lempiaineita... Minä pidin historiasta, englannista, historia joo. Ja anteeksi, mikä oli viimeinen, toinen? Historia ja englannista. Okei, okay. Mä en ole kuullut, anteeksi. Kyllä. Ja enko, englannin kieli, englantia, kyllä. Ja kaikista. Aha, lempiaine. Minun lempiaineitani ovat historia, englanti, biologia. Ja äidinkieli. Joo. Mm.
Onko siinä kaikki? Joo. Joo. Entä inhokkeja? Oliko inhokkeja? Minun inhokki aineittani oli tai oli kyllä liikunta. Se sopii oli. Mm. Oli vain liikunta. Yksi. Okei, oli. Joo. Oli. Minun inhokki oli liikunta. Joo, yksi vain. Joo, vain liikunta. Kyllä. Kyllä. Miksi? En tiedä. No en minäkään tykännyt jo liikunnasta. Mun lempiaineita olivat englanti, espanjan kieli, saksan kieli, kaikki kielet ja sitten kirjallisuus, äidinkieli, historia, maantieto, biologia. Ja sitten minun inhokkeja oli mitä? Matikka ja fysiikka ja kemia. Minä pidin matikasta ja fysiikasta. Mutta liikunnan oppitunnilla oli niin vaikea. Raskasta. Juokse. Kyllä, raskasta. Kyllä, oli raskasta. Joo, juosta. Kyllä. Tai sitten. Mitä vielä? Mitä oli? Kaikki oli raskasta. Okei. Kyllä. Kiitos. Nyt viimeinen tehtävä, pieni tehtävä. Minä sanon lyhyet sanat. Mm-hmm. Joo, ja te sanotte pitkät sanat, jos mä voin sanoa. Eli mä sanon puhekielisiä sanoja ja te voitte sanoa, miten sitten kirja kielessä. Bilsa. Biologia. Hyvä. Mantsa. Maantaide. Hyvä, joo. Maantieto. Joo. Maantieto tai maantiede. Yes. Liksa. Liikunta. Hyvä. Joo. Onko sinulla lapsia, Natali? On. Minulla on 2 lasta. Vanhin poika on 7. luokalla oppilas. No niin, yläkoulussa. Yläkoulussa se on vanhin lapsi. Joo. Ja hän tykkää matikasta. Minun pieni poika on tosi pieni. Hän on 1-vuotias. No niin, kyllä. Hän käy päiväkodista. Joo. Mikä on sun pojan, siis koululaisen, lempiaine koulussa? Hän tykkää matikasta. Matikasta, joo. Entä inhokke? Minä en tiedä, mikä hän ei tykkää. Kysy. Puhuuko sun lapsi suomen kieltä? Puhu. Joo, kysy. Joo, joskus tänä iltana. Joskus hän kertoo minulle, että hän ei tykkää ruotsin kielestä, mutta joskus hän kertoo, että hän tykkää. Okei, välillä. Välillä tykkää. Välillä ei tykkää. No niin, ruotsin kieli. Joskus inhokke. Jos tehtäviä on raskas, vaikea, ei tykkää, jos en raskas, ei raskas, hän tykkää. Joo, jos tehtävä on vaikea, hän ei tykkää ruotsin kielestä enää. Joo, jos tehtävä on helppo,
ei ole vaikea sitten hän tykkää ruotsin kielestä. Mm-hmm. Joo, kyllä. Kyllä, kiitos. Hyvä. No niin, vähän, oliko vaikea tämä tunti? Oliko vaikea, liian vaikea, Nathalie? Ei vaikea. Ei olla, okei. Okay. Oliko oppinut uusia sanoja? Kyllä, minä... minä en oppinut uusia sanoja, mutta... Ne on kaikki tuttuja sinulle. Minulle on vaikea, kun minä puhun. Kun minä puhun, minulle vaikea... tehdä lauseita, ehkä. Joo. Joo. No niin, on vähän vaikea tehdä lauseita. Joo, mm-hmm. Mutta kaikki sanat on tuttuja. Joo. Kyllä, kyllä. Entä Inari, Mavlon, oletko oppinut uusia sanoja? Uusi sana. Inari? Any new word today? No? Inari? Yeah, but I don't remember it from the top. I have to look at it again. Yes, okay. Kyllä. Mä voin mä voin kyllä lähettää teille. Mä teen teille semmoisen listan. Joo. Mm-hmm. Kouluaineet ja sitten lyhyet sanat ja pitkät sanat. kaikkien kouluaineiden nimet. Mä kirjoitan ja sitten lähetän WhatsAppissa. Joo, tehdään niin. Kyllä. Kiitos. Joo. Tämä oppitunti oli niin hyödylliseltä. Kiitos paljon. Minulle on vähän vaikea nyt, koska kaikki on vähän eri tasolla. Mm-hmm. Mutta kiitos. Kiitos. Kiitos Nathalie, kiitos Inari, kiitos Mavlon ja Elena, että kuuntelit. Kiitos. Joo, nähdään. Nyt mun täytyy mennä. Nähdään. Joo, Facebookissa. Tervetuloa. Kiitos. Joo. Kiitos. Kiitos. Kiitos, kiitos. Moi. Kuuluuko? No moi. Tervetuloa!